Ensimmäistä kertaa lajituriparina on tänään Anssi Välitalo ja Petri Niemelä tällä kaudella. Ja nyt he ottavat tämän ottelun ensimmäisen maalin vastaan. Juuso Ahola avaa maalihanat, kun kellossa on 3 minuuttia ja 21 sekuntia. Pulss vaihtaa pallolla. Juuso Ahola tulee kuin viitapiru päälle. Arttu Hänninen. Häneltäkään ei jalkaa kyllä puutu. Tai ei saa levitettyä tätä Rehulle. Rantala 2-0. Nyt on sekavaa Olssi ykköskentällisen peli ja toisessa vaihdossa perän jälkeen. KRP ykkönen rokotta. No siinä Rantala. Liigauralla on matseja jo 176 ennen tätä päivää. Nyt odottelee kakko keskustassa, mutta ei lähde kuti. Ja sitten on Valtteri Viitakoski läpi. Ei tule kolmatta osumaa ja Okkonen pelastaa vielä paluupallon toiseen suuntaan. Jäs. Okkonen tykittää maalin eteen! Roope Okkonen tykittää maalin eteen ja puolittaa KRP-johdon. No jos on iästä kehuttu, niin on Okkostakin, niin siinä osoitus iäksentä loistava. Tai... Tuo koti Okkonen taululle, Kai Haikola. Ohittaa Jonasson, Jonasson roikkuu perässä. Ei saa riistettyä, Koivisto, nätti harhautus. Menee syvyyteen, ohittaa Rantala! Tekee uransa ensimmäisen maalin! Kai Haikola! Alasarjoista kaivettu mies, Alavieskan, Sievin, Ylivieskan kautta Kastelli ja hän rokottaa Salmelan miljoona miehiä. Ja siipi nyt siihen hyville tonteelle, peli viivaa, Iiro Savela, Okkonen, vaikea levitys ja Viitakoski katkoo. Viitakoski kaunis, pikku harhautus ja peli 3-2. Mitäs tästä ylivoimasta nyt sitten toteas? No. Hyvärinen ampuu, mutta laukaus jää tuunuksi ja sitten pallo Liposelle maali eteen. Ahollakaan ei sitä saa haltuun ja 3-2. Seuraava ylivoima hyökkäys luistin seuralle ja Iiro Savela laittaa pallon maaliin ja pelin tasoihin. Menee se pallo maaliin, vaikka siellä on ihan tämänkin hetkinen liigahuippu maalivahti. Joo, oli aivan niinkö ylivoima, niinkö otin puheeksi, että pitäisi käyttää kohta ja aivan loi, miten toi kako syöttämä, että älä syötä, siinä on 2 lapaa välissä, mutta jotenkin se menee läpi ja se oli ansa. Ja kyllä tuntuu, niin hyvinkin kuin KRP ykkönen aloitti, no nyt tulee Mikko Laakso ja iskee siirretyn rangaistuksen aikana pelin 4-3. Se on maalipörssin kärjelle kauden 8. Joo, osu. Mulla meni vähän ohi, mistä tilanne lähti, mutta maalin tekijä. Jaloista ja Panuma torjuu. Jäätävän hyvä vaihto Olssi. Mitä ihmettä tapahtuu? Olli Arkkila vetää lipat ja 4-1 toiseen suuntaan Ylitalo. Ei tule valmista, ei tule jäähyä, ei tule mitään. Tuoko vastaa hyvin, ei tule mitään. Aksu ampuu ja se menee sitten sisään. Nyt on melkoinen sirkus. Sirkusteltta pystytetty tänne. Kerrotaan vähän tilannetta. Siis Olssin kakkoselta aivan fantastisen hyvä vaihto. Loppuu viimein. Laakso on kerännyt askiin KRP:n tältä Karvosen kentältä. Tilanne päättyy KRP:n vapaariin. Laakso jää tietenkin antamaan sitä. Sitten tulee Arkkila aivan tyhjä maa. Tai siis... Se räjäyttäisi katon tästä hallista, kun Arttu Hänninen odottelee aivan yksin maali edessä palloa, mutta ei sitä koskaan saa. Sitten kääntyy peli ja Santtu Rehu puolustaa väärältä puolelta Laaksoa vastaan ja rikkoo ja tästä tulee rankkari. Onko se Rantaniemen maali? Rantaniemi vastassa. Rantalalla mahdollisuus ehkä jo vähän sinetöidä tätä kamppailua ja Joona Rantala vispaa siitä tämän kamppailun toisen maalinsa ja Nokian KRP 3 maalia edellä. Joo, kyllä nyt valitettavasti. Rantala. Ylitalo hyvin tulee vielä härnäämään Ahola keskelle ja pallo sisään. KRP 7-3 edelle ja Nokian KRP tulee ottamaan täydet 3 pistettä tästä. KRP:n ja Olssin tuplaviikonlopun ensimmäisestä osasta. Alkuun ainakin lohtu maaleja, mutta Mikko Laakso saa ne tästä tyylitellä. Illan kolmannen osumansa ja toisen maalin tyhjään Olssin luottain. Näin on 60 minuuttia takana. Kastelissa summeri soi ja Nokian KRP voittaa tämän Olssin ja Nokian KRP välisen tupla viikonlopun ensimmäisen osan maaleen 8-3. Ja Janne Kainulainen voi sitä voittoa lähteä juhlistamaan vaikkapa Jumprun terassa.